Tekoälypöhinän jatkuessa ja uusien innokkaiden tutustujien määrän kasvaessa on aika nostaa tämä AI-keskustelu uudelle tasolle. Nyt ei ole kyse enää mistään näppärästä datan käsittelystä, hassujen kuvien luomisesta, iltasatujen tai markkinointiviestien kirjoittamisesta, eikä edes niistä kivoista fiksuista robottiimureista kotona. Yleistekoäly, Artificial General Intelligence, voi olla mahdollinen nopeimmillaan jo 5 vuoden kuluessa, ja tämä voi romahduttaa nykyisen työhön perustuvan järjestelmämme lähes kokonaan. Pysy mukana, niin kerron asiasta lisää. Tervetuloa siis Vaasa Innovation Centerin tiedekanavalle, jossa käsitellään nykyhetken ja tulevaisuuden teknologioita sekä niiden mahdollistamia kehityskulkuja, välillä myös muita luonnontieteiden aiheita. Mun nimi on Sami Pöntinen, ja jos tulevaisuus ja innovaatiot kiinnostaa, niin klikkaa tilaa-nappia ja laita myös ilmoitukset päälle, niin saat aina tiedon meidän uusista julkaisuista. Ja kiitos tässä vaiheessa, että valitsit juuri tämän videon. Tämän videon lähtölaukaus oli kirjoitus IMF:n eli kansainvälisen valuuttarahaston finanssi- ja kehitysjulkaisussa joulukuussa 2023. Törmäsin artikkelin LinkedInissä. Tässä kirjoituksessa taloustutkija professori Anton Korinek kehottaa koko maailmaa varautumaan AGI:n eli Artificial General Intelligencein tuloon nopeimmillaan jo ennen vuotta 2030. Melkoinen väite. AGI ja myös tämä kirjoitus on siis herättänyt paljon keskustelua. Esimerkiksi tulevaisuustutkija Risto Linturi kommentoi tätä kirjoitusta ja siihen liittyvää viestiketjua LinkedInissä seuraavasti. Oma käsitykseni on, että teki niin tai näin tulee toimialojen ja kansantalouksien romahduksia, vallankumouksia ja sotia. Mutta onko Anton Korinek kirjoituksessaan oikeassa AGI:stä ja sen vaikutuksista? Hänen näkemyksensä pohjaa siihen, että generatiivisen tekoälyn taustalla olevat niin kutsutut perusmallit ovat kehittyneet nopeasti jo yli vuosikymmenten ajan. Pelkästään laskennalliset resurssit, joilla koulutetaan näitä uusimpia tekoälyjärjestelmiä, ovat kaksinkertaistuneet tehossa 6 kuukauden välein viimeisen vuosikymmenen aikana. Kasvukäyrä tietokonetehossa ja kapasiteetissa on siis jyrkkä. Ja homman juju on siis tämä. Se, mikä tekoälyn kehityksessä näytti olevan mahdotonta tai kaukana tulevaisuudessa, voi muuttua hyvinkin nopeasti. Joidenkin alan asiantuntijoiden mukaan lukien syväoppimisen perusteiden luoja Jeffrey Hinton, tekoäly, jolla on kyky ymmärtää, oppia ja suorittaa mitä tahansa älyllistä tehtävää, mitä ihminenkin pystyy suorittamaan ja ylikin, voidaan toteuttaa 5-20 vuodessa. Ja tuota on siis pohjimmiltaan AGI eli yleistekoäly, ihmisen kyvyt saavuttava ja ylittävä autonominen keinotekoinen aivo. Entä mitä tämä AGI:n tulo sitten oikeastaan tarkoittaa? Suuria muutoksia. Mutta ennen näiden muutosten käsittelyä otetaan 2 näkökulmaa ihmisaivojen kykyihin sekä ajattelun luonteeseen. Anton Korinekin kirjoituksessa esitetään kaaviona 2 kilpailevaa näkökulmaa ihmisaivojen suorittamien työtehtävien monimutkaisuuteen. Ensimmäisen mukaan ihmisaivojen kyky ratkaista koko ajan monimutkaisempia tehtäviä on rajaton. Tähän mennessä ihmiset ovat automatisoineet lähinnä tällaisia yksinkertaisia tehtäviä, joko mekaanisia tai kognitiivisia, ja sitten niitä tehneitä työntekijöitä on siirretty suorittamaan enemmän niitä jäljellä olevia monimutkaisempia tehtäviä. Perusajatus on siis, että tämä kehitys jatkuu, vaikka tekoälyn avulla automatisoitaisinkin yhä useampia kognitiivisia tehtäviä. Toinen havahduttavampi näkökulma on se, että ihmisaivojen suorittamille monimutkaisille tehtäville onkin olemassa rajat, eli yläraja. Ja tämän teorian mukaan ihmisaivot ovatkin lähinnä tämmöinen laskentayksikkö, prosessori, jonka tehtävänä on käsitellä jatkuvasti sisään syötettyä dataa. Ja tässä valtavassa datamäärässä syötteinä ovat aistihavainnot, näkymät, äänet, tuntoaistit, ja laskennan tulokset sitten ilmenevät fyysisinä toimina, ajatuksina ja tunnereaktiona. Jopa kaikkein monimutkaisimpia inhimillisiä ominaisuuksia, kuten tunteet, luovuus ja intuitio, voidaan pitää laskennallisina tuloksina. Ne syntyvät hermostojen ja biokemiallisten reaktioiden monimutkaisesta vuorovaikutuksesta. Ihminen ja ihmisaivot ovat tällä hetkellä edistynein tietokonehipsuissa, jotka kykenevät suorittamaan joustavasti ja onnistuneesti monenlaisia älyllisiä tehtäviä. Mutta mikäli tuo jälkimmäinen näkökulma osoittautuu oikeaksi, nykyaikaiset tekoälyjärjestelmät saavat tämän etumatkan kiinni hyvin nopeasti.
Monet huippuluokan perusmallit pääsevät jo jollain mittareilla lähelle sitä laskennallista monimutkaisuutta, joihin ihmisaivot kykenevät. Aivojen laskennallista monimutkaisuutta rajoittaa biologia. Aivojen kykyä välittää tietoa muille älykkäille olennoille, ihmiset tai tekoälyt, rajoittaa puolestaan aistiemme ja kielemme hidas tiedonsiirtonopeus. Ja tekoälyjärjestelmät tietenkin alkavat ylittää näitä esteitä. Ja sitten niistä vaikutuksista. Ja varmaan voit jo arvata, että ihan kaikki niistä eivät ole mukavia. Korinek tarjoaa tässä tekstissä kaksi skenaariota perustuen tekoälykehityksen etenemiseen. Ensimmäisessä skenaariossa, joka on perinteinen business as usual-malli, tekoälyn edistysaskeleet lisäävät tuottavuutta ja automatisoivat monia kognitiivisia työtehtäviä, mutta luovat myöskin uusia mahdollisuuksia työntekijöille siirtyä taas uusiin töihin, jotka ovat tuottavampia kuin nämä koneen korvaamat. Toisessa skenaariossa tekoäly kehittyisi AGI:ksi 20 vuoden kuluessa. Eli tekoäly kykenisi lopulta hoitamaan kaikkein monimutkaisimmatkin kognitiiviset tehtävät, eli käytännössä korvaamaan kaikki inhimilliset työtehtävät. Koulutus, työvoiman saanti tai työvoimakustannukset eivät olisi enää rajoitteena tuotannon kasvulle ja tuotannolle, ja nämä hoidettaisiin siis runsaasti saatavilla olevilla koneilla. Kolmas aggressiivisempi skenaario puolestaan johtaisi siihen, että AGI ja kaikki nämä toisen skenaarion työvoimaseuraukset saavutettaisiin jo 5 vuoden sisällä. Näissä kahdessa jälkimmäisessä mallissa AGI johtaisi työpaikkojen ja palkkojen romahtamiseen, kun niukkaakin työvoimaa voitaisiin korvata koneella. Anton Korinekin mukaan tämän takia pitäisi alkaa jo kiireellä suunnitella instituutioita, jotka korvaavat työntekijöiden tulon menetyksiä ja varmistaa, että AGI:n tuomat hyödyt johtavat yhteiseen hyvinvointiin. No miten todennäköisiä nämä skenaariot sitten on? Pitää muistaa, että tässä on paljon epävarmuutta, mutta on näillä laskettu myös jonkinlaiset todennäköisyydet. Tähän asiaan liittyvistä suuresta epävarmuuksista huolimatta Korinek on laskenut, että jokaiselle näille skenaarioille on yli 10% todennäköisyys. Mutta kuten sanottu, on epävarmuutta ja on eriäviä mielipiteitä siitä, tuleeko AGI, miten nopeasti se tulee ja mihin kaikkeen se mahdollisesti kykenee. Ja tämän videon aihe pohjautuu siis yhden ihmisen mielipiteeseen, toki punnittuun sellaiseen. Mutta otetaanpa tähän väliin vielä se superhauska sitaatti. Oma käsitykseni on, että teki niin tai näin tulee toimialojen ja kansantalouksien romahduksia, vallankumouksia ja sotia. Risto Linturi LinkedInissä 12.23. Videon pohjana olevassa kirjoituksessa esitellään ääriviivat siitä, että miten AGI:n kaltaiset ennennäkemättömät teknologiset muutokset ja mullistukset voi vaikuttaa makrotalouteen. Kyseessä ei ole mikään tarkka ennuste, vaan havainnollistus eri mahdollisuuksista, ja se kuitenkin mikä pätee on lista varoituksista liittyen tulevaan. Tämä kaavion taustalla oleva malli on kytketty tehokkaaseen talouteen, jossa siis työllä ansaitsee kilpailukykyistä tuottoa. On tietysti mahdollista, että AGI:n käyttöönotto on paljon hitaampaa kuin mitä olisi vaikkapa teknisesti mahdollista. Kehityksen siellä taustalla vaikuttaa tietysti eri organisaatioissa olevat erimielisyydet, lukuisat säännökset ja myöskin rajoitteet. Kuten vaikka tähän laskentatehon kasvuun liittyvät mikrosirujen toimitusketjujen ongelmat. Ja myöskin se, että millaisia AGI-valintoja yhteiskunnissa tehdään. Vaikka työntekijöiden korvaaminen on tai olisi teknisesti mahdollista, niin voidaan yhteiskuntana myös päättää pitää ihmiset tietyissä tehtävissä. Esim. Pappeina, tuomareina, lainsääteinä. Ja näin voidaan päättää ylläpitää ihmistyövoiman kysyntää ainakin jonkun verran ikuisesti. Ja sitten on enää jäljellä ratkaisun aika. AGI on paitsi erittäin mielenkiintoinen ja myöskin todennäköinen tulevaisuuden kehityskulku, me emme kuitenkaan vielä tiedä, milloin se oikeasti tapahtuu, jos tapahtuu. Mutta kysehän onkin varautumisesta, eli millainen tulevaisuus on, jos käy näin tai jos käykin toisin. Korinek esittää, että poliittisten päättäjien tulisi olla ajan hermolla ja keskustella säännöllisesti tulevaisuusvaihtoehdosta asiantuntijoiden kanssa. Olla valppaina ja valmiita muuttamaan myöskin suunnitelmia ja hyväksyä tietynlainen epävarmuus. Yksilötasolla tämä asia on tietysti vähän hankala. Me voidaan vaikuttaa toki äänestämällä ja myöskin osallistumisella keskusteluihin. Mutta käytännön varautuminen esim. Työelämässä on hyvinkin hankalaa. Jos sulla on joku vinkki tai idea siitä, miten kannattaisi alkaa varautua, niin kommentoi mielellään siitä tämän videon alle. Muutenkin olisi kiva, jos voisit kommentoida näitä Korinekin ajatuksia ja myöskin tätä AGI:tä.
Millaisia odotuksia itse asetat AGI:lle, vai tulikohan tämä koko asia tule ihan täysin yllätyksenä puun takaa? Tämä video perustuu siis professori Anton Korinekin IMF:lle julkaisemaan kirjoitukseen. Linkki artikkeliin löytyy videon alta kuvauskentästä. Lisää Big Science-sisältöä löydät muun muassa seuraavista suosituksista, ja klikkaamalla kanavan nimeä pääset tutustumaan kaikkiin aiemmin julkaistuihin aiheisiin ihan itse ja valkkaamaan sieltä sopivaa katsottavaa. Nähdään seuraavassa videossa.